olin lääkintäkursseilla Lapualla. Ja sitten menin kotiin odottamaan kutsua, että minne joutuu lähtemään. Ja kutsu tuli 2 viikon kuluttua. Se oli nyt siihen Seinäjoen sotilassairaalle, kun oli aika lähellä mun kotia. Mä olin siellä ensiksi semmoisella koululla, mihin oli tuotu haavoittuneita. Ja se oli aika järkyttävää, kun mä olin vasta 17-vuotias silloin. Ja yksi poika sitten itki jalkoja särkee. Ja mä vedin peiton ja katsoin, niin ei ollut kuin jalkaterät. Jalkaterät oli molemmat poikki. Se oli järkyttävää ensimmäiseksi nähdä sellainen juttu. No siellä sitten meni se 3 kuukautta ja sinne tuli kutsu, että nyt pitää saada 2 lääkintälottaa sotavankisairaalaan Viipuriin. Ja kukaan ei halunnut oikein lähteä mielellään. Sitten täytyi arpoa. Ja arpaus oli sitten tietysti mulle toinen ja yhdelle Liisalle toinen. Ja Viipurin asemalla oli sitten hautovastassa ja vei minut ja oli siinä muitakin sitten sotilaita ja muita oli tullut samassa junassa. Vei sinne Sorvalin kasarmille. No, sitten mä menin aamulla töihin vähän jännittyneenä ja katsoin, että niillä oli ihan samanlaiset vuoteet kuin suomalaisessakin sairaalassa. Mutta ne kattelivat vähän oudosti, pälyilivät mua ja vähän aikaa, mutta sitten kun ne huomasivat, että mä en mitään pahaa heille tee, niin tottuivat ja olivat ihan normaaleja, mutta oli se kyllä outoa, kun mä ajattelin, että onkohan suomalaisilla potilailla niin hyvät olot, jos ne joutuu vangiksi sinne idän puolelle. Ja täällä oli niin hyvin, että hoidettiin ihan niin kuin muitakin. Tuli taas kutsu, että nyt pitää saada 2 lääkintälottaa Kiestinkiin saksalaiseen sairaalaan. Siellä oli sitten saksalainen hoitaja tarvinta vastassa ja osoitti meille kummallekin sitten parakin, missä me tulimme työskentelemään. Ja sen jälkeen tuli sitten saksalainen lääkäri ja tervehti jo ensi kätensä. Ja että ota verikoe tuosta. Ja se oli ensimmäinen verikoe, minkä mä otin sen jälkeen, kun olin opetellut sen. Tämä sairaanhoitaja opetti minulle. Siellä oli semmoinen nuori, 18-vuotias saksalainen poika, joka oli haavoittunut munuaisiin. Ja hän oli hurjan sairas ja oli vaikea katsoa niitä hänen kipujansa. Ja kävi siinä lääkäriin katsomassa. Mutta mä jäin sinne sitten yksi ja sitten mä huomasin, että nyt ei auta mikään, tähän kuolee. Ja sitten vinkkasin, että joku kutsui sitten sairaanhoitajan siihen. Ja siinä me katsottiin sitten, hän kuoli siinä meidän silmien edessä sitten. Sitten vihdoin minä pääsin sieltä lähtemään ja sitten Oulun sairaalaan, Oulun läänisairaalassa oli sitten suomalaisten haavoittuneiden osastoja. Ja sieltä mä pääsin sitten kotiin. Sota oli loppu.